tänään tuli käytyä siellä psykiatrilla. Ja jos mä nyt rauhoitan mieleni tarpeeksi hyvin, niin mä pystyn ehkä kertomaan teille muutamia avainkohtia, mistä se meidän keskustelu koostui siellä. Sain yllättävää kyllä tunnin ajan. Tarkoitan siis sitä, että mun mielestä, tai mä elin siinä käsityksessä, että nyt käydään kysymässä tai keskustelemassa siitä, kuinka on nappulat pärisseet ja olisiko siinä ehkä varaa vaihtaa toiseen lääkkeeseen tai jättää lääkitys kokonaan pois. No, mä sitten sanoin, että vähän on ehkä ollut pahaa niin kuin huonovointisuutta siinä lääkityksen tiimoilta ja ehkä jopa ahdistuneisuutta ja semmoista. Mutta kuitenkin hyvän draivin olen saanut aikaiseksi napsimalla Voxra-nappuloita, ettei siinä mitään. Mutta keskustelu eteni sitten siitä aika moniinkin mielenkiintoisiin juttuihin. Ja mä en tiedä, että kun mä jo ennen kuin tätä videoa lähdettiin tekemään, niin mä oon miettinyt aikaisemminkin tosi paljon sitä, että onks mä semmonen ihminen, joka lähestyy tätä mielenterveyttä hoitavaa tahoa ehkä vähän liiankin ilkkuen silleen, että mä ivallisesti naureskelen omille kokemuksilleni. No, mulla on ehkä oikeus naureskella niille, mutta mun ei ole missään nimessä tarkoitus niin kuin väheksyä sitä lääkityksen ja psykiatrian tahon kiistatonta hyötyä, mitä on ollut muille ihmisille. Niin sen takia mä en missään tapauksessa haluan vaikuttaa siltä, että mä naureskelisin ihmisille, jotka yrittää selviytyä omalla tavallaan. Ja mulle se huumori on aina ollut yksi tosi keskeinen selviytymiskeino. Niin sen takia ehkä on tätä tämmöistä pientä ilkkumismentaliteettia havaittavissa, koska se mun oma tilanteeni on kuitenkin vähän ehkä sinne absurdiin kallellaan. Ja tämänpä vuoksi niin sitten tänäänkin tuli sitten vähän retrospektissä naureskeltua asialle. Mut mitäs kaikkea me puhuttiin? Siellä lausuttiin ainakin sitaatti Sigmund Freudilta, että mikä on terveyden määritelmä. Tämän kuuluisan nimen mukaan terveyden määritelmä on kyky rakastaa ja kyky tehdä töitä. Ilmeisesti multa puuttuu tällä hetkellä ne kokonaan, molemmat. Mut ei mennä siihen. Mun mielestä oli myös muita hyviä. Siis psykiatri ei näin väittänyt, mutta hän oli kyllä todella huolissaan siitä mun kyvystä tehdä töitä nyt ja jatkossa. Mutta ei mennä tosiaan siihen, vaan siirrytään eteenpäin, koska hän oli edelleen aika kiinnostunut siitä 2010 tapahtuneesta uhkausvideoepisodista. Ja sitten siinä oli semmoinen, että hän oli, että jos muistan oikein, niin sinun isälläsi on ollut tämmöistä alkoholismia ja sen takia välit isään on ehkä jossain määrin tulehtuneet. Ja mitenhän se sanoi? Mä yritän nyt niin kuin tästä jokseenkin, mä en pysty enää sanatarkkaan muistamaan, mutta että tää ei siis, mä en kiiruhda sulkemaan tätä pois, tätä hypoteesia, koska siis tietysti voi olla mahdollista, että mä nauran sille sen takia, koska se nauru on defenssireaktio sitä kohtaan, että mä ajattelen, että no niin, mutta kuitenkin hän siis sanoi, että ehkä se sun eduskuntaa kohtaan suuntaamasi viha olisikin pitänyt suunnata enemmän, että sä halusit todellisuudessa räjäyttää isäsi ja sen takia sä halusitkin räjäyttää niin kuin NS-valtion isät tai jotain. Mikä mua kyllä silleen, että okei, mä ymmärrän, että mä projisoin mun pettymystäni mun faijaan ja siihen, miten niin kuin toi lapsuus on mennyt. Mutta se oli mun mielestä vaan sääli, että mä en osaa sitä nyt niin hyvin kertoa kuin hän, koska mua sitten jälkikäteen nauratti se tosi paljon, että ehkä halusit räjäyttää isäsi tai jotain, koska mä en siis todellakaan halunnut ketään räjäytellä, enkä halua jatkossakaan. Se oli vaan se pitkän linjan umpikujaan ajatuksiin tulemisen tuntu ja muu tämmönen, mikä sitten johti siihen, että olin juonut jonkun apaut ehkä 0,7 tapsan ja väsyneenä ja angstisena valitsin sanani sit silleen, että ne sanat varmasti huomattaisiin. Mut toki siinä voi olla jotain semmoista daddy-issua, jota paljonkin. Ja sen takia sitten me jatkettiin seuraavaksi mun äitiin. Ja äitihän ei ole siis luonnollisestikaan pystynyt
omien voimavarojensa rajoissa potkimaan mua niin paljon perseelle kuin olisi pitänyt. Mutta kannattaako mun sitä mun vastuunpakoilua loppujen lopuksi ulkoistaa ihmiseen, joka on tehnyt paljon hyvää mun elämässä siinä mielessä, että hän oman niin kuin jaksamisensa rajoissa kasvatti mut ja Lassen. Ja meillä on niin kuin paljon kunnioitusta esimerkiksi vanhempia ihmisiä kohtaan ja paljon myöskin nöyryyttä ja semmoista, uskallanko jopa sanoa, mä toimin tässä nyt niin kuin vähän varoin, että lähimmäisen rakkautta ja muuta semmoista, niin äidin puolelta on tullut paljon hyviä elämänarvoja sekä isän puolelta ehkä toi huumorin tai uskene ja sitten isän puolelta mahdollisesti myös ne mielenterveydelliset ongelmat sekä alkoholin liikakäyttö, mikä muuten mainitsin tästä psykiatrillekin, että mä oon nyt 3 kuukautta ollut silleen. Että kysymys ei missään vaiheessa ole ollut, että kysymys ei ole missään vaiheessa ollut siitä, ettäkö mä olisin jotenkin kukistanut tai murskanut ne kahleet, sen otteen, minkä alkoholilla muuhun on. Vaan mä oon vaan ajautunut semmoiseen tilaan, missä mä meen kavereiden kanssa yksin, tai sitten jossain, missä illanvietossa ollaankin. Ja mä avaan sen ekan koffin tosi päättäväisesti ja rupean agrottaa sitä. Ja sitten menee ehkä vielä toinen koffi aika hyvään tahtiin ja tulee semmoinen ehkä pieni kutkuttava euforia hiipi jostain sieltä takaa. Ja sitten mä muistan, mikä mun viimeisin annos oli kokonaisuudessaan illan aikana. Oli 2 koffia ja 1 punaviini, puolikas lasillinen. Niin mä sain niistä semmoisen väsymyksen, mutta ei puhuta nyt noista välittömistä oireista, vaan se, mikä mulla on vaivannut jo kauemman aikaa, on juurikin se, että se valheellisuus ja se pako, se ei toimi mulle enää. Ja koska mulla pakokeinot ovat niin vähissä, niin voi pojat, uskokaa mua, kun mä sanon, että mä haluaisin paeta pullon pohjalle. Eli tosiaankaan nyt ei ole kysymys mistään luonteenlujuudesta tai integriteetistä, että mä pystyisin niin kuin, että sano ei viinalle, mä en ole missään vaiheessa kokenut, että mä olisin jotenkin valloittanut alkoholin, vaan se ei vaan enää toimi samanlaisena pakokeinona kuin esimerkiksi vuonna 2013 meni aika lujaa alkoholin kanssa. Mä luulen, että näihin viimeiseen kolmeen kuukauteen on kulminoitunut se, että tuntuu enemmänkin siltä, enemmän kuin koskaan, että se alleviivaava elämän paikallaan junnaaminen. No nyt mä sanoin vähän huonosti. Mun mielestä se vaan alleviivaa elämän paikallaan junnaamista, se alkoholi pöhnä, minkä siitä saa. Ja mä uskon, että mun pitäisi juoda aika aggressiivisesti sitä viinaa, että mä pystyisin jollain tavalla murtautumaan siitä todellisuudesta läpi, että elämä on ollut pysähtyneenä. Pysähtyneisyydestä puheen ollen psykiatri sanoi myös, että sinä olet 34-vuotias, joten me elämme viimeisiä hetkiä, kun sinun on aika tarttua siihen aikuisen rooliin. Työtä tekevän aikuisen painotetaan tätä. Ja mä olin sitten, että no miksikäs niin? Sitten se oli, että koska kohta joudut tarttumaan eläkeläisen rooliin, ja onhan se ihan totta, että vaikkakin liikunta on tuonut mulle semmoista vireyttä ja tietynlaista nuorekkuutta, ja sitten kun mä tykkään telmiä, mä en ole ikinä lopettanut telmiä, se on yksi niin kuin mun nuorekkuuden kulmakivistä, niin mulla on myös sitä vastuunpakoilua ja sitä todellisuudesta poistumista, mitä mä harrastan tosi aktiivisesti, että mä en ole vieläkään siirtynyt sinne aikuisten universumiin, missä tehdään töitä. Ei välttämättä jokaisessa aikuisen universumissa tehdä töitä niskarimassa, mutta kuitenkin se, mikä olisi voinut olla edullista mun minäkuvalle joskus vuonna 2002, että olisi mennyt kunnon uraputkeen, niin sitten se olisi jarruttanut vähän sitä itsetutkiskelun ja kuluttavan ylianalyyttisyyden määrää, niin se olisi niin kuin sitten vienyt meidät siihen skeneen, että Petri olisi nykyään paljon tasapainoisempi ja eheämpi ihminen. Mutta mä oon valinnut tämän polun ja sen takia on ollut myös sitä YouTube-vuorovaikutusta, mikä niin se on vähän kiikun kaaku, että valitsiks mä oikein vai väärin. Laiskuushan ja mukavuudenhaluisuushan mut on toki ajanut siihen, että mä en halua tehdä enää yhtikäs mitään, mutta se on myös samalla vienyt henkiset voimavarat siltä pois, että pystyis harrastamaan niitä asioita, mitkä on mulle rakkaita. Esimerkiksi valokuvaamisesta mä oon haastellut jossain vaiheessa jonkun verran, ja en mä oikeastaan jaksa enää oikein mitään tehdä, mä vaan selailen musaa päivät pitkät, ja sit välillä käyn vähän lenkillä ja katon Run Trackerista, että kuinka se ollaan tänään
hölkätty. Tänään mulla tulee käveltyjä kilometrejä, huom vain käveltyjä, niin 10.2, niin mä oon tyytyväinen siihen ja sitten mä menen nukkumaan. Mutta sitten ylilaudalla oli ollut myös ketju ja siellä puhuttiin siitä, että lääkkeet versus tolle, että kuinka nämä ovat niin kuin toisinsa poissulkevia tekijöitä, Eckhart Tollen opetukset sekä Voxbra-lääkitys. Se on muuten kanssa yhtä hyvä kysymys ja mun mielestä se liittyy ihan selkeästi siihen mun mukavuuden haluisuuteen ja siihen, että mä pelkään muutosta, mikä loppujen lopuksi voisi olla hyvinkin suotuisa muutos Petri Rannalle, Petri Rannan elämässä. Niin sen takia mä tavoittelen sieltä sisältäpäin sitä kelpaavuutta ja hyötyä itselleni, mikä voisi tulla tollen opeista, jos vaan pystyisi rauhoittamaan mielensä ja tekemään sen diili itsensä kanssa, että mä oon tämmönen kuin mä oon ja sillä hyvä. Mutta kun taas lääkitys, mä pelkään, että mä pystyisin sillä lääkityksellä liian hyvin murtautumaan ulos siitä keijukaismaailmasta, minkä mä oon pikkuhiljaa tiileltä rakennellut itselläni vuosien vieressä, mikä on semmoinen, että täällä sitä ollaan mukavuuden haluisena pörröisessä ihmemaassa, eikä tarvii ikinä ottaa vastuuta yhtään mistään, niin se on niin pitkän linjan vaiva mulle, että totta kai siinä on semmoinen iso kynnys ruveta rouskimaan niitä nappuloita. Ja mä niin kuin tämmöisinä hetkinä, kun mä juttelen teille ja musta tuntuu, että ajatuksen on mahdollista virrata vapaasti ja mä pystyn niin kuin täysin tulkitsemaan, pukemaan sanoiksi sen, mikä mua mahdollisesti vaivaa. Niin onkohan silloin, ollaankohan me silloin oikeastaan todellisuuspaon vai mun toimintakykyisyyden huipulla, koska just tällä hetkellä mä olen niin kaukana siitä lääkkeen ottamisesta kuin mitä mä oon koskaan ollut. Olo on niin kuin loistava, mutta kuten te tiedätte, niin se ihmisen olo ja elo, se vaihtelee niin paljon ja yksinäisyydessä ja siinä vaiheessa, kun lässähtää koneelle ja aamun rutiinit on suoritettu, tiskit on tiskattu ja kuntoilut kuntoiltu ja mahdolliset videot nauhoitettu, niin siinä vaiheessa, kun se alaston ydin jää jäljelle, niin se näyttäytyy yleensä aika rumana, ahdistavana ja masentavana. Ja tämän takia mä puoltaisin kyllä itselleni jonkinlaista työllistymistä, koska sehän voisi sitten olla lopulta se parempi ratkaisu, valitettavasti, kun mä haluaisin elää kuitenkin Peter Panina mikä maassa ja paeta ikuisesti niitä ikäviä aikuisuuden mukanaan tuomia vastuita. Et sitä en kiistä, ettenkö olisi suuri vastuunpakoilija ja omassa keijukaistodellisuudessani elelevä yksilö. Mutta nämä videot on ollut kuitenkin siinä mielessä hyviä, että me päästään heittämään läpyskiä ja siitä tulee sit mulle aina semmoinen tosi hyvä ja aikaansaanut olo, ihan kuin olisi käynyt vaikka juoksulenkillä, että pistää aivot vähän hölkkäämään ja sitten kun huomaa, että ei tarvii niinku pelätä niitä tyhjiä kohtia selityksen välissä, koska no, Eckhart Tollella on yksi meditaatioharjoitus, missä hän puhuu silleen, hänen puhetyylinsä on muutenkin aika verkkainen, niin hän puhuu siinä siitä, että sisäisen avaruuden inner spacein löytyminen, niin se on mahdollista esimerkiksi sillä tavalla, että kun puhut tai kun hän puhuu, niin kiinnitä huomiotasi niihin sanoihin, vaan pikemminkin niihin väleihin, sanojen välissä, siihen tyhjään kohtaan. Ja miten se on mulla resonoinut, mä tiedän, ettei se ole ehkä sen opin tarkoitus, niin jos mä oon kuunnellut ja keskittynyt siihen sanojen välissä olevaan tyhjään, niin se seuraava sana, mikä on seurannut sitä tyhjää tilaa, on resonoinut mussa vahvemmin siinä mielessä, että on tuntunut ehkä jopa siltä, että mä pystyn sisäistämään sen asian helpommin. Ja mulle sisäistäminen on aina ollut ongelma, varsinkin kun mä koneella hengailen, niin siinä on semmoinen jatkuva tietoähky ja ylivuoto, että mun on pakko tehdä monta asiaa, musiikkia, videoita, irkkiä ja kaikkea, mitä siinä niin kun pystyt sieltä mediaa ahtaa koko ajan sisässä, niin se johtaa sitten siihen, että mä oon jopa epäillyt, että olisiko semmoinen keskityshäiriö mahdollisesti, tulisiko semmoinenkin diagnoosi jossain vaiheessa kyseeseen. Mutta tollen oppien kautta, mä ehkä väärinkäytän niitä jossain määrin, niin on tullut tosiaan ehkä sitä seesteisyyttä ja kykyä sisäistää enemmän tietoa, kun ei ole kiinnittänyt niinkään, ei ole pakosti kiinnittänyt niinkään siihen tietoon sitä huomiotaan, vaan
siihen tyhjään sektoriin, joka siellä sanojen välissä on. Semmoinen pieni rauhoittumisharjoitus on tehnyt mulle ihan hyvää. Ja sen takia mä oon pystynyt myös vähän tuossa kuntoilun saralla. Esimerkiksi se on ollut tosi hektistä. Jos päivässä pitää vetää joku 15 kilsaa kokonaisuudessaan, niin mä esimerkiksi tänään mä tein sen 4,6 kilsaa, mikä on Palopuralta Jokelaan kävely, kun piti päästä tuonne psykiatrille. Niin siinä sitten olisin voinut vielä heittää 7-8 kilsaa juoksulenkin. Mutta sitten mä vaan sanoin itselleni, että ei enää nyt riittää, koska sä oot tehnyt tarpeeksi yhden päivän. Nyt kato sanaa, mutta kuitenkin yhden päivän kohdalle olet tehnyt riittävästi kuntoilua, ettei aina tarvii ajaa itseään piippuun ja semmoiseen. No, sanotaan sitä nyt ylikunnon tilaan, koska kuitenkin siitä tulee sitten semmoinen jännitys, kun ei kuitenkaan voi kohdata sitä ravinnon tarvetta, mikä siitä syntyy. Ei ole varaa syödä niin paljon kuin joku 13 kilsaa päivässä etenevä tyyppi ehkä pitäisi syödä, ettei se olo. Koska mulla se henkisyys on jossain määrin sidoksissa siihen, että kuinka nälkä mulla on niin naurettavalta kuin se kuulostaakin, kun verensokerit lähtee romahtelemaan, niin siitä yleensä tulee mulle semmosia negatiivisia ajatuskulkuja paljon herkemmin kuin tässä optimaalisessa ravinnon saannin tilassa. Mut se oli tosiaan päivän psykiatri, että kuulemma isukkien räjäyttely olisi voinut olla Petri Rannan teesi joskus takavuosina. Onneksi siitä päästiin yli. Ja onneksi päästiin myös kaikista muistakin asioista. Ei tietenkään siellä mielen sisällä on toki vielä paljon työmaata, mutta lähinnä vaan halusin nyt vähän valottaa, että missä mennään. Tämä on tämä tämänhetkinen henkinen olotila ja se tuntuu ihan hyvältä. Jos tästä tuli jotain apua, niin kertoilkaa. Ja me palataan tässä varmaan sitten. Mahdoton sanoa milloin, ehkä seuraavan maanisen episodin sattuessa. Mulla on ainakin nyt aika kovat kahvimaniat, joten mä en voi antaa täyttä kunniaa millekään henkiselle ihmeparantumiselle. Kyllä te sen tiedätte, miten tämä Petrin pään sisäinen maailma toimii. Ja olen siitä kiitollinen, että olette siihen jaksaneet tutustua. Ei muuta tänään. Kiitti, että kattelitte ja se on.